No niin, sitten päätetään ilta vielä lehdistötilaisuudella. Namika Lahti vastaan Tampereen Pyrintö päättyi Pyrinnön voittoon, vierasvoittoon 81-97. Pyrinnön Ville Pekkola tänään oli 2/4 tiukkaa peliä, sen jälkeen karkasitte voittoon. Miten peli meni näin tällä kaavalla? No meillä on viime kerralla oli vaikeuksia pelin alun kanssa, nyt niillä oli tälläkin kertaa, että niin Lahti on aina päässyt tulee paljon meitä kovempaa ja on selvästi meille niinku vaikea, että on pari tällaista isompaa niinku vahvaa liikkuvaa sentteriä, niin on ollut meille niinku jollain tavalla hankalaa, mutta niin pysyttiin onneksi mukana se eka puoli aika siinä kelkassa ja saatiin niin oltiin niinku ehkä enemmän perässä siinä, mutta niin kolmannessa erässä saatiin sitten puolustuksen intensiteettiin nostettua sen verran, että pärjättiin siinä ja sitä kautta saatiin sitten niin helpompia koreja ja saatiin vastustaja vähän turhautumaan ja niin sitten saatiin sellainen johtoasema, mistä pystyttiin pitämään kiinni. Löydätkö yksilötasolla jotain huippuonnistujia tänään joukkuekavereista? No aika kivan näköinen toi meidän statsline on silleen, että tuolla tosi monella äijällä on 9 pinnaa, 8 pinnaa, että niin, se on kiva, että kaikki onnistui laajalla rintamalla ja niin, totta kai PJ Raymond oli tänään tosi kova, että teki koreja silloin, kun just tarvittiin siinä kolmannessa erässä ja oli niin, niin sellaista johtajuutta kentällä, mitä me tarvitaankin. Minkälainen tämä peli oli verrattuna tuohon sunnuntaan? Teillä oli aika kova peli silloin ja kova suoritus. Joo, se oli kans aika iso lataus siinä pelissä silloin, että niin, tähän peliin kun lähdettiin, niin en osaa sanoa sitä, että mistä se johtui se meidän alun huonous, mutta toka puolella saatiin nimenomaan just se, että koko ajan sai pelata fyysisesti, mistä niinku, meillä on pari viime peliä ollut nyt sellaisia pelejä, että tuomari on niin, että sallii vähän enemmän ja niin, itse ainakin henkilökohtaisesti tykkään siitä tosi paljon ja niin, silloin ruokkii tästä aggressiivista koripalloa, mitä me pyritään ainakin pelaamaan. Roope, tänään ei sitten ihan toi peli pysynyt kasassa täyttä 4 erää, miksi näin? Niin siinä nyt kävi, että no ensinnäkin pakko sanoa, että Pyrintähän on pirun hyvä joukkue. Mun mielestä ainakin tällä hetkellä ehkä sarjan paras joukkue ja ollut koko sitä kauden, mutta mä tos yritin nopeasti katsoa noista tilastoista jotain sellaista, mitä mä sanoisin, koska nyt ekan kerran on vähän sellainen fiilis, että hitto kun ei tiedä mitä sanoisi. Mutta Pyrintä tuli kovempaa kolmannen neljänneksellä ja me ei saatu hyökkäyksessä samanlaista pallon liikettä ja helppoja, mutta hyviä ratkaisuja, mitä saatiin ekalla puolella. Ja levypallot hävittiin aika pirun pahasti. Pyrinnöllä 21 hyökkäyslevypalloa, niin tuo ero voisi olla paljon isompikin kyllä, jos siihen katsoo. Pyrintö oli vain yksinkertaisesti tänään parempi, ei siinä mitään selittelyä. Oliko siinä hyökkäyspelissä sitten ihan puhtaasti Pyrinnön intensiteetti, mikä vei mehut tänään? No osaksi varmaan siitäkin ja sitten ruvettiin hätäilemään, että katsoo, että kuitenkin 18-25 toi 3-4, niin ei se nyt mikään ihan katastrofi vielä ole. Vaikea sanoa. Pyrintö on hyvä joukko ja ne oli tänään parempi ja sillä siisti. Sitten Pyrinnön Pietipoikolla, mitkä ajatukset pelistä on yleisesti? No, Ville sanoi se aika hyvin, että ihan samat sanat kuin edellisen pelin jälkeen täällä, että Lahti on erittäin hyvä joukkue, se tietää mitä se hyökkäyksessä hakee ja sen hyökkäys on rakennettu niin, että siellä on aina siellä on ykkösoptio, sitten siellä on vielä counteroptio sen jälkeen ja ensimmäisellä puoliajalla niin meillä ei ollut vaan riittävästi intensiteettiä, että me oltiin solideja, eli me tehtiin kaikki ihan ok. Ja jos tekee Lahtea vasta asiat ok, niin voisi sanoa, että voi olla ihan tyytyväinen, että me oltiin tasoissa tai pisteen jäljessä vaan tuossa tauolla. Että se oli oikeastaan se, että me ei miespuolustuksessa saatu mitään otetta, että sitten me mentiin paikkaan ja me saatiin sitä kautta niin Lahden peli vähän sekaisin. Saatiin Lahti ottaa hyppyheittoja ja toisaalta sitten se, että siinä oli se iso ero, että silloin kun peli on rytmissä, eli niin kuin siinä alussa meidän miestä vastaan, niin yleensä sitten hyppyheitotkin menee koriin, mutta siinä kun palloliike loppui, niin heitot tuli vähän huonommasta rytmistä, niin Lahti alkoi heittää ohiheittoja, me saatiin levypalloa ja saatiin muutama juoksu ja päästiin sitä kautta matsiin mukaan. Mutta ehkä niin muutos tässä tapahtui niin 1,5 erän kohdalla. Pekkola Ville oli oikeastaan se muutoksen tekijäiseksi. Mä pyysin hänet tänne, että hän rupesi puolustamaan pallottomana niin kuin pitää. Sen jälkeen me ruvettiin vähän muutkin puolustamaan pallottomana ja sitten toiset, oikeastaan koko toinen puoliaika me oltiin erittäin hyviä.
Ja et vaikka siinä Lahti meni 10 pisteen keulaan, mutta siinä oli mun mielestä vähän huonoja swingejä, että meillä oli hyviä puolustuksia, hyviä heittoja, missattiin helppoja heittoja, ja saatiin toisaalta Lahti ottaa sellaisia heittoja, kun haluttiin, lukuun ottamatta niitä kahta transition kolkkiin, minkä toi Arnold heitti, mutta nekin oli vähän, että ne oli ihan hyvien hyökkäysten jälkeen, että siinä tuli meille vaan pieni kommunikointivirhe, mutta edelleen meillä se intensiteetti säilyi koko ajan, ja ihan samalla tavalla niin kuin sitten lopullinen ratkaisu tuli siinä, kun taas Pekkola, Ville ja Aleksi tuli penkiltä, Ville ja Osku, jotka rupesi puolustamaan pallottomana ja sai Lahden pallon liikkeen loppumaan, ja sitten meillä oli riittävästi, että kyllä me 1 vastaan 1 puolustajia on riittävän hyvin, kun Lahti ei pääse liikuttamaan palloa. Sitten se, mikä on kiva, että meillä on kyllä meidän levypallon pelaaminen koko ajan parantunut, että me ollaan kyllä siitä sitä ollaan harjoiteltu, siitä ollaan puhuttu, ja varsinkin nuo Baltian liigan matsit on ollut aika hyviä oppituntia siitä, että tavallaan että silloin kun jää hyppyheittojoukkueeksi ja kättä vastaan, niin silloin meidän päästä aika inhottava levypalloja hakea, että meillä alkaa kaikki pelaajat jo sulkemaan, siinä on henkilökohtaisella tasolla tehty aika paljon töitä, ja tietysti siitä se tulee, että joukkueena saa pakotettua vastustajansa siihen heittoisin, kun haluaa, ja sitten henkilökohtaisesti jokainen hoitaa 1 vastaan 1 oman ruutunsa. Ja kyllä sitten kun me saadaan stoppeja, niin kyllä tässä on niin paljon tulivoimaa, niin hyviä skoraajia, että meitä on aika vaikea pysäyttää. Ja tietysti se, että kyllä tässä niin kuin Lahdella on erittäin hyvä joukkue, siellä on hyvä viisikko, mutta ehkä vähän vähemmän kokeneita. Tietysti ei meilläkään nyt ole hirveästi kokemusta penkillä, mutta siellä on kuitenkin pelaajilla on, niin kuin on maajoukkuetaustaa ja pelaajat, jotka uskaltaa pelata, niin tuo meille koko ajan vähän energiaa. Että tässä varmasti se ero oli, että siinä vaiheessa kun mentiin penkillä, niin oikeasti se nosti meidän puolustuksen tasoa. Ja siinä vaiheessa sitten Lahdella oli vaihtopelaajia kentällä, ne ei ehkä pystynyt sitten pitämään sitä hommaa niin hyvin hanskassa. Että ihan sama melkein viime matsissa Loimaata vastaankin, että penkki teki sen lopullisen eron. Mutta tämä oli toinen puoli, joka oli meiltä hyvää pelaamista. Että me niinku, voittaakseen Lahti 16 pinnaa vieraissa, niin silloin oikeasti täytyy pelata hyvin. Et sitä tietysti Lahden kotirekordikin kertoo. Kiitetään kommenteista ja siirrytään Palviaiselle. Ilkka Palviainen. Mä oon tehnyt riittävästi, viime aikoina tehnyt aika paljon joogaa ja siellä oppii hengittämisen. No niin, hyvä. Tuo tekniikka on kehittynyt, puhuu paremmin. Se on tietysti huono juttu täällä näissä presseissä. Mä pahoittelen. Ilkka Palviainen, oliko se peli alku tänään sitä, miltä se piti näyttää, mutta ei vaan kantanut sitten loppuun asti? Oli. Kerrotko lisää siitä pelin alusta? No peli alkoi, oltiin kurialassa ja toteutettiin sitä, mitä haluttiin ensimmäinen 6 minuuttia ja sen jälkeen lähti mopo käsistä ja missään vaiheessa ei saatu sitä takaisin. Pyrintö loistava joukkue, erittäin hyvin valmennettu, pelasi tänään todella vahvan toisen puoliajan ja fakta on se, että me vietiin kuitenkin eka puoliaikaa, vaikka meillä mopo karkas tossa ja meidän piti pystyä siinä tekemään eroa tähän peliin, mutta niin päästä noin hyvä joukkue iskuetäisyydelle tuossa noin, niin kyllä varmasti käyttää kaikki mahdolliset keinot siihen, että kairaa voiton kotiin. Äärimmäisen pettynyt siihen, että meillä karkas homma käsistä. Meillä karkas osaltaan pyrinnön paikkapuolustuksen takia, joo, mutta siihen, että niin kuten kollega tuossa sanoi, niin pallon liike lakkas meillä. Ja pallon liike lakkas sen takia, että me lopetettiin juoksemasta niitä asioita, mitä me haluttiin toteuttaa tässä pelissä. Me oltiin erittäin kurittomia siinä sen hyvän jakson jälkeen ensimmäisellä puoliajalla. Ja vastaavasti vastustaja tekee helppoja koreja meidän huonojen heitojen valintojen kurittomuuden jälkeen. Puolustuksessa lopetetaan niin tiettyjen asioiden tekeminen siinä puolustuksessa sen takia, että ja ne kostautuu sitten hyökkäyslevypalloon. Että aluksi Pyrintö sai hyökkäyslevypalloja sen takia, että me oltiin pehmeitä, ja sen jälkeen sai siinä, että me puolustettiin helvetin huonosti palloskriinejä. Ja sen että niin kuin, okei, kohataan tässä näin niin kuin vajaan viikon päästä uudelleen ja siihen, että meillä on ihan varmasti niin kuin paljon opittavaa tästä pelistä. Jotain hyvää tästä, niin tämä oli erittäin opettavainen peli meille. Et yksinkertaisesti, jos meinaa sarjan kärkijengiä vastaan pystyy pelaamaan hyvin ja tasapainoisesti, niin sun pitää pystyä pelaamaan
pelaamaan kurialaisemmin ja pitää pystyä niin olemaan yhdessä siellä kentällä niin kuin loppuun asti, alusta loppuun asti.